No niin, nyt mä oon säätänyt tämän nimeen. Näppää pistolle, nyt mä voin tähdätä tuolla pistolilla ja nyt siis jatketaan Resident Evil 2. Ja mä jäätin siis siihen, kun se yksi äijä tapettiin. Noi neljä zombia hyökkäsi, kun nyt ne neljä zombia yrittää hyökätä mun kimppuun, elikkä mä yritän nyt tappaa ne tässä, että katsotaan nyt miten käy. Se on silleen harmi, että se voi tehdä päähän suoraan. Kuoliko ne kaikki vai? Ei tuo yksi ole vielä hengissä. Noi. Saatiin kaikki tapettua. Hän on lopettanut hengittämisen. Otatko hänen haulinkonsa? Joo, en varmaan ota. Okei, okay, will you take his shotgun? Joku painaa. No en mä halua sitä. Mitä vittua? Miks toi on edes vaihtoehto? Se mun mielestä pitäis ottaa automaattisesti. Kuka nyt painaa sitä on no? Otatko hänen haulinkonsa? Mä varmaan sitä tarvitsen. No, menkää me eteenpäin nytten. Pääseekö tosta? Okei, okay, en mä mene sinne, menemme tänne. Jaa, tää on umpikuja. Oho. Kui saat. Lataan. Ei kuole. Aa, no siitä tiedät, että noi kuolee, kun niiden ruumista valuu veret. Noin nyt se kuoli. Päästään eteenpäin. Ja siinä on zombi, päästään ohi tästä helposti. Alright. Tähän asti mennyt jo hyvin. Katsotaan nyt, mitä tulee vielä vastaan. Alright. Tästä on ikään kuin noin. Että mä vois kyllä olla pistoo. Noin. Kuoliko? Ei varmaan kuollu. Kuoliko se? Joo, ei se kuollu. Mä ajattelin kanssa. Nyt se kuollu. Se osuu muhun tosta vielä. Yritetään sneakata tästä ohittain nopeasti. Meitä ei tuhlata liikaa ammuksia. Ui. Tuli lähellä. Mikä toi ääni on? Tää voisi tehdä nyt siltä, että joku... Jotakin joko syödään tai sitten jollakin vähän hauskaa. If you know what I mean. Okei. Okay. Menenkin tästä ohitse. Syökää vain ruokaa. Hui. Onneksi noin niin hidas älyä. Hyi saa. Hei. Ei, mitä vittua! Ei tän tää! Nyt ohi! Nyt! Nyt pääsee! Yes. Ui vittu, mä katsoin, kun tää ruven... Painavaanko se väärää nappulaa koko ajan? Eikö se ole yhtään niinku koko ajan... Voi vittu... Ei! Päästä irti! Ei mitään vittua, niitä on paljon! Oi satana! 6 zombia tossa kehässä.
Joo, tuu vaan tästä ohitte. Me vittis liikaa tuhlata ammuksia pistoolista. Näin menemme täältä. Pääseeköhän täältä mihinkään? Näköjään. Tuolla on se paikka, missä mä olin äsken, tuossa on se zombi, joo. Tänne siis! Kyllä on iso salli! Käännäpäs katsomaan ympäri, mitä täällä on. Se on sähköisesti lukittu. Onko täällä sama juttu? Ei tänne päälle! Mitä? Huu, se ei ollut kakka. Oh, onko se? Man. Ei se ole zombi, se on ihminen. Who are you? Oh, you must be the new guy. Leon. Sorry, but it looks like your party has been canceled. What happened? About 2 months ago, there was this incident involving zombies in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything. They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them. Not long after that, all this started to happen. Hang in there. Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go. But... just go. Okay. Fine. But I'm coming back for you. Just hold on. Jaa. Jos rupeaa osoittelemaan vaan aseella, no sitten. Mitä? Ja nyt se lukitti sen oven sisältä päin, että me ei vähän pääse silleen. Just. Voin jo arvata, että mitä se sillä tekee. Will you take the H-gun bullets? Kyllä, kiitos. Nyt on 134 ja... voisi laittaa ton pistolin taas. Eko? Siis... HKVP 70 manufactured by HK Germany. Elikkä saksalainen pistooli. Combine. Noin, hyvä. Sittenkö? Se sanoi jotakin, että mä voin sillä keycardilla avata ne ovet, mitkä on sähköisesti lukittu. Mä siin, mulla on se tosiaan. Jep. Pitääks täällä, will you use the computer? Kyllä, käytän. Hall side doors locked. The doors can be unlocked by a card key. Will you use the blue card key? Ah, tähän sitä siis tarvitaan. Tuo aukes. Tuo aukes. Noni. Mikäs toi nyt sitten? Otetaan Ingridbonit. You can save your progress. Eli tässä voi siis savettaa. Will you use the Ingridbon? Pitäisikö meidän savettaa tähän vielä? Jos mä voin mennä vähälle, niin sen aiemmin savettaa. An old fountain, something is written here. To obtain the key to open your heart, I'll wait for the unicorn, the beautiful beast. Okei, mitä toi niinku tarkoittaa? Mennään tänne ensimmäisen. Chesty. First aid spray. Okei. Okay.
This letter is just inform everyone about the recent movement of equipment that has happened during the Resistance rearrangement. The safe with 4-digit lock has been moved from the Star's office on the second floor to the Eastern office on the first floor. 2236. Two, two, three, six. Eli 2236. Tuo pitää muistaa. Mikä? Näinkö mä jotain tossa? Näinkö? Okei. Okay. Avaamme oven. Menemme eteenpäin. Pian kuitenkin tapahtuu jotakin. Ihyi! Jota on tietysti lukittu. Mennään sitten verillä tä... No siinä on ruma! Pohja ei ollut vaikea mennä. Mutta multa loppuu näköjään taas kerran aika. Niin. Joten ensi episodissa sitten jatketaan täällä pimeässä huoneessa ja menemme tuonne. Ja. Jep, ei sitten muuta, että... Ensi episodissa taas nähdään, että morjensta!